kaulalla niinku niin on. Se on liian homo. Se homo. Kaverilla vittu polvisua, tai jumala, siitä se on kiinni, meidän veskareen polvisua. Ei mun tarvitse varmaan vetää siellä. Meni. Kyllä Doni tekee. Se kuin kahdesta miehestä. Ammu huonemmalla jalalla. Hyvä! Varma! Hieno oli vielä. Lipa voisi tässä siis saksalaiset tein pois. Nää on punnut jotkut TM-kisat, niin koko pilkkuskaupan kaikkea puu huonommalla jalalla. Se olisi lähempi, se olisi lähempi. Se hämäs. No kato, vasta veskarit en yhtään, niin jatketaan ampua. Tää muuten vetää yli ihan pommin varmaan. Toke, mä voin. Ilman viime! Se on se niinku tulos tai ulos paikka. Oi, oi, oi! Niinpä on ollut toimimassakin paikassa. Vähän takajalka lippautti, sen takia se lähti ylös. Tulee pitää. Ei sen pitänyt. Vaihdetaanko järjestystä? Vaihdetaanko järjestystä? Hei! Vittu kun ei pääse vetää enää. Tässä vaiheessa mä toivon, että toivottavasti et pääse vetää. Tää on kiinni nyt mieluusti. Ei tekee hiakkakakkuja. On niin kova paineet, että ei saa. Kavo! Ansaittu voitto. Tässä on 5 metreitä liikaa finaalissa pilkuisiin. Tuli ikään kuin hyvä. Saatiin tämmösen... On kyllä pelillistäkin vitusti parempia ja tein tässä niinku... Hyvä äijä. Hyvä Mike Stash.